FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi, Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä lontoolaisseura YKHL:ään erikoistunut toimittaja Nisa Arkinsella työskentelee toimittajana muun muassa Goalille ja useille brittimedioille. Perjantai-iltana hän kirjoitti David Luizin tulevaisuudesta Stamford Bridgellä. YKHL-valmentaja Antonio Conte on pudottanut Luizin nokkimisjärjestyksessä Cesar Azpilicuetan, Antonio Rudigerin ja Andreas Christensenin taakse lokakuussa S-Romaa vastaan pelattujen mestarien liigaotteluiden jälkeen. Marraskuusta eteenpäin Luiz on ollut valioliigassa avauskokoonpanossa vain kerran. Osittain tämä selittyy hänen polvivaivoillaan, joiden takia hän oli poissa muun muassa 9 perättäisestä sarjaottelusta loppuvuodesta 2017. Loukkaantumisista huolimatta, on selvää, ettei Luiz nauti enää samanlaisesta luottamuksesta kuin viime kaudella. Tilanne on herättänyt useita siirtohuhuja ja nyt Kinsella kertoo, että Luizin tulevaisuus YKHL:ssä riippuu potkuuhan alla olevan Conten tilanteesta. Jos italialaisvalmentaja lähtee joukkueesta tämän kauden aikana tai viimeistään kesällä, on brasilialaispuolustaja halukas jäämään YKHL:ään. Jos valmentaja pysyy samana, tahtoo Luiz siirtyä muualle. Conte itse on sanonut, että hänen aikomuksenaan on olla sopimuskautensa loppuun asti seurassa eli vielä ensi kauden ajan. Puheista huolimatta useat uskovat, että mestarien liigan ottelupari Barcelona vastaan on valmentajan viimeinen mahdollisuus pelastaa työpaikkansa. Conte on yhdistetty huhuissa muun muassa Italian maajoukkueeseen ja Paris Saint-Germainiin, liity jalkapallon olohuoneen sisäpiiriin, klikkaa itsesi Facebookiin tästä. Liity jäseneksi ja odota hyväksyntää FC Barcelonan ja Real Madridin matsit ilmaiseksi. Espanjan La Liga, Saksan Bundesliga ja Ranskan Ligue 1 ovat katsottavissa Betssonin kautta ilmaiseksi läpi kauden. Katso ottelut ilmaiseksi tästä.